Hannesalmi. Mikä sinun nimesi on? Työssäni olen tutkinut maahanmuuttajien ja valtaväestön välisten suhteiden moniulotteista vuorovaikutuskenttää, keskittyen etnisten vähemmistöjen ja yhteiskunnan kohtaamispintoihin. Mutta jos sä menet treffeille Omarin kanssa ja se ei tuu, niin miten sä sitten yhtäkkiä oletkin treffeille tämän Tuomaksen kanssa? Tuomas. Metodologisena lähtökohtanani olen käyttänyt ensimmäisen persoonan kokijan näkökulmaa, johon päästäkseni olen valinnut inguusialaisen Omar Gaalan identiteetin omaksumista. Minun nimi on Gaala. Omar Gaala. Omar Gaala. Niin. Piru tuo. Rasisteja me ei ollut.